Täällä Galleria Kohinassa taitokorttelissa on esillä varhaiskeski-ikäistyvän rouvan kukkamaalauksia. Minna Haata, ja miksi juuri kukka? Kukka on paitsi tavallinen, niin myös erittäin kiinnostava. Siinä on paljon erilaisia muotoja, uskomattoman paljon. Kukka eri vaiheissaan nuppuna, täydessä kukinnossa, vehreimmillään, sitten siinä lakastumisen kynnyksellä. Se on tosi mielenkiintoinen muodoilta ja väreiltään. Ne muodot ja värit vaihtuu, koko ajan muuttuu. No, kukka-aiheena ei kyllä ole niitä kaikkein arvostetuimpia noin ammattitaiteilijoiden keskuudessa. Miksi sinä valitsit kukan? 6 vuotta sitten muutin maalle ja täällä maaseudulla vanhan talon pihapiirissä alkoi pulpahdella erilaisia perennoja. Sinne esimerkiksi Akille, ja Akillejan kukka on hyvin semmoinen moninainen ja rönsyilevä. Ja sitten lehdistö ja liike alkoi kiinnostaa minua, että siitä tämä kukka oikeastaan tuli. Plus, että ehkä siinä on sitten jonkinlaista kapinaakin, että kun kuvataiteilijana on vaikea tulla toimeen tai jollakin tavalla halusin ehkä sitä, että ei työ kerrallaan tarvitse miettiä aihetta, että halusin tällaisen jatkumon, missä voin tähän muodon ja liikkeen tarkasteluun, värin tarkasteluun keskittyä, niin kukka tuntui hyvältä aiheelta. Niin, sinulla oli mielenkiintoinen ajatus tuosta tämän näyttelyn jatkamisesta tuossa kaupallisessa mielessä, mitä sinulla oli ajatuksissa. No, kuvataiteilijana Suomessa on vaikea saada omilla töillään myytyä niin paljon, että saisi perheelle elannon, leivän pöytää ja velkoja maksettua. Ja valitettava tosiasia on, että kuvataiteilijana ainakin itselläni en ole tehnyt kovin aktiivista myyntityötä kylläkään, koska se ei tietyllä tavalla kiinnosta, että haluan siihen kuvataiteelliseen työhön keskittyä. Mutta pari tilaustyötä ehkä vuodessa ja sen mukaisesti myyntiä. Eli ajattelin sitä, että olisi toisaalta mielenkiintoinen tällainen konkreettinen taideteko, että varaiskin galleriasta 2 näyttelyä aikaa peräkkäin. Ja sitten ne teokset, jotka eivät mene yhden näyttelyajan jälkeen myyntiin, niin ne maalattaisiin vaikka mustaksi kokonaan sitten seuraavaan näyttelyyn. Ja seuraavassa näyttelyssä olisi heti perään sitten joko mustia tauluja kaikki tai joku voisi säilyä ennallaan, mutta sitten se olisi niin kuin tällainen konkreettinen näyttö siitä, mitä taiteilijalle jää käteen. Niin, tuossa heitin ajatuksen, että miten olisi tällainen varastojen poistomyynti, mutta siihen suhtaudut hyvin kriittisesti. Kyllä, koska kuvataiteilijankin ammattikoulutus Suomessa on pitkä. Se on hyvin rakennettu ja teknisesti esimerkiksi öljyvärimaalauksissa meillä pohjaa se tekninen tietämys vanhoihin mestareihin. Me tiedetään, että kukkamaalaukset 1600-luvulta on vieläkin meidän katseltavina tänä päivänä. Niin, ei, niin kuin sellainen hintojen polkeminen ei ole ratkaisu siihen kuvataiteen myyntiin. Että mieluummin ne tosiaan melkein ne omat teokset tuhoaa, kun myy sitten liian halvalla.